Justhan mä poltin se sillan. Kai sä tajut, että meillä on speedi tässä. Siis tää ei ota damagea. Päästä mut Manulle, mulla on RF. Yes. Täältä vaan. Tuolla on vihu. Pidä huoli, että mä en nyt knokkaannu voidiin. Ei se kiinnitä sun huomioon, mene vaan sinne. Mä jään defulle. Siinä tapauksessa mä droppaan sulle kaiken. Polta toi silta sit samalla. Ei mulla ole asioita siihen. Mene! Mene tappamaan toi yksi sieltä. Sulla on taitoa. Toi on nimittäin sellainen tilanne, josta ei yksinkertaisesti kukaan tällaisessa pelimuodossa ilman jotain hullua F-pikkiä niin oo pystymässä. Toi tyyppi ei varmaan kuullut asiasta nimeltä teammateit aikaisemmin. Tuukko auttamaan, ehkä tarvittais apua täällä hiukan. Kyllä sä se pystyt händläämään. Siellä on RF. En Se voi, tää tulee nopeasti täältä tän sitä- vitun häksejen kanssa. Tää tekee ihan vitusti damagea. Mä tiedän, sillä on niinku damage-häksit sun muut. Voiko sä reporttaa tonne? Se hakkaa ihan vitun mä oon tällä nopeasti, hetkellä instamainaa keskellä koblee. PvPtä. Jos se nyt saa sen, niin sit niinku on. Sen peli Hyvä tallentaa ton rikkomisen. Mä näen siinä vieläkin se Spectatorissa se vitun rikkomisen. Niinku vittu, näille pitää saada parempi antiksi. Näissä pikaksissa ei oo mitään enchantteja. Ei! Onko se vieläkin? Onko vieläkin? Joo, ja tää on häkkeri. I'm gonna do it myself. Meidän pitää tää pitää olla 2 defussa. Luotetaanko me lurppiin, että se pystyy hoitaan no? Et se ei ota knockbackia, se ei ota Meidän pitää saada sen kamat, silloin ne mun hyvät kamat. Silloin Ei auto mua ei tossa. kiinnosta ne kamat. Se rikko sen blokin etänä, tuli klipille. Häh? Se rikko sen Rainforce Deep Slate etänä. Ei oo mahdollinen. Rikko! Tuli klipille! Mitä vittua? Mä en oo ikinä nähnyt tämmösiä häksejä. Mä tuun defu. Siis kato! Tämä! Täällä! Se rikko sen etänä! Tiedätkö mitä me nyt tehdään? Tässä pitää tehdä kyberuhka-ilmoitus vittu. Oi vittu, tälläkin on käytössä asioita. Miksi aina täällä Guutiossa on näitä vitun vammaisia huijareita? Me hävittiin tää peli. Ei hävitty! Ei hävitty, jos se on musta. Tulee tää toinen hakkeri sinne. Tää tulee. Siitä 20 bovisottia yhteen.
Se on siellä katolla. Joo mä tiedän, mä oon täällä alhaalla venaamassa, mä hiilaan täällä. Toinen tulee, hoida sää, mä koitan hoitaa tän. Ai siinä, niitten koko tiimi on täällä. Varu! Jos me tää onnistutaan jotenkin vielä voittamaan, niin mä täkään kaikki Suomen PvP-tubettajat tähän klippiin. Ei mulla ole rahaa toho pesäpallomailaa. Oh no. Onko sulla rahaa siihen, jos on, niin hanki se. Ei ole. Mä nyt koitan hoitaa. Hoida sä yhtä tuolla, mä ammun tätä. Mä poistan näitä palikoita vähän tästä näin, niin meidän on helpompi nokata niitä voidiin. Mitä? Nyt joko lagaa taitaa ottaa itemeitä mun invistä. Niillä on koko tiimi tuolla. Miksi mulla on Eternal tää jäätymishomma efekti tässä näytöllä? Invis. Invis. Eikö se on tän sisällä? Jäi. Tämä ei ole normaali Hacked Client. Joko tää on maksanut jollekin joku 10 000 euroa, se saa jonkun niinkun... siellä se on. Onko se siellä vielä? Knockback esteet. Nyt sen yhden ei pitäisi saada. Miten se sitä rikko tänne? Tänne. Se rikko tän niin nopeasti. Tallentaa sen. Peli tallentaa sen hakkaamisen. Oh bad. Kake on täällä. Ei se tuu. Se tulee. Se on ylhäällä. Ota ne palikat pois, niin me pystytään knokkaa se voidiin. Ei pysty! Se jäädytti mut. Mä en tiedä mitä se tekee, mitä se on maksanut jollekin näistä häksästä, mutta tää on jonkun alta-accountti. Tää vetää mahottomia asioita. Joo, mä näen. Mä oon ottanut aika paljon klippejä tästä pelistä jo. Yes! Mitä luuttia sillä oli? Muutama netherite-miekka. Nyt kun ois Anvil ja Expa, niin vois yhdistää vähän. Sitten lähti siellä hullu miekka. Venää. Totta kai tänne tulee lisää tyyppejä. Ei, tässä on tää sama tiimi. Yes! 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 Mä jäin, mut mä tapoin sen yhden. Mä tuun sinne helppiin. Ei! Vauhilla sitten, vauhilla. Me hävittiin. Tässä ei ole enää mahdollisuutta voittaa.
Mä pidättelen. Hakkaa seinien läpi. Ei oo mahdollinen. Ei oo, tää on tehnyt niin paljon mahdottomia juttuja, niin kaikki on periaatteessa tän kanssa mahdollista. Ei oo Yes! hauskaa. Yes! Yes! Ei, siellä on yksi, siellä on yksi, siellä on yksi! Se ei tajua, että siinä on RF yhdessä kohdassa. Se ei tajua. Hoida! Mut se ei oo ainut. Ylhäällä! Joo, mä tiedän. Monun päällä. Mä menen Ei katolle. Lasse. Et Takas! Monulle! Se ei muuten varmaan tietää, se varmaan tietää, se varmaan tietää. Ei tiennyt. Tää ei tajunnut, että mä saan Valrunat tolleen. Ei käy kriittiset tilanteet, huomaaksä? Eiks kuulu hyvä huuto? Yes! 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 Ujuma! Mene vaan alakertaan. Tää on niinku Suomen paras klippi. Oh. Monta häkkärin oli? Kaikki. Kaikki. Koska mä pelaan yhden matsin, mä en pelaa huomenna niin paljon. Oh. Mä lopetan kasilta. Ja sit editti pöydälle.